No niin, huomenta ja tervetuloa. Näkyykö mun esitys sinne teille päin? Jarno Servo täällä myös, huomenta kaikille osallistujille ja Jarille tiedoksi, että ainakin itselläni tämä esitys näkyy. Ja tuossa nyt on tullut muutama kommentti. Reinika Esmo ja Virtasen Jarkkokin kommentoi, että hyvin näkyy. Eli no niin. Hyvin näkyy ja ilmeisesti myös kuuluu. No niin, loistavaa. Ja Jarno tuossa jo aloitti esittelyt, että eli meillä on täällä paikalla minä eli Jari Siltala, joka on tässä pääpuhujana tänään, on valvomopäällikkönä Fingridillä ja oheisvastuuna on sitten tähän Emergency and Restoration -verkkokoodiin liittyvät asiat. Ja sitten mulla on tuossa kaverina Jarno, joka sitten antaa ohjeita sieltä keskustelupalstan kautta ja seurailee sieltä, jos tulee jotain mielenkiintoisia kysymyksiä. Kysymysten osalta, jos on jotain sellaista pienempää juttua, joka askarruttaa mieltä siinä määrin, että on niin kuin vaikea pysyä esityksessä mukana, niin kysykää ilman muuta tuosta tuon keskustelupalstan kautta ja vastataan, mutta ehkä niin kuin isompiin keskusteluihin koitetaan olla antautumatta tässä tämän tilaisuuden puitteissa, että pistäkää mieluummin isommat kysymykset sitten kirjallisena perästä päin. Ja voidaan keskustella niin kuin mikrofonien kautta sitten ottaa varsinkin siellä loppuvaiheessa, eli sitten kun ollaan käyty läpi, mutta tässä nyt kun Jari käy läpi tätä testisuunnitelmaa, niin ehkä paras toimintatapa olisi esittää niitä kysymyksiä sitten tämän pikaviestikeskustelun kautta, missä jo muutama henkilö kommentoi, mutta tietenkään estä sitä, että jos on joku asia, minkä haluaa jo keskeyttää ja kysyä, niin ihan vapaasti voi sitten myös mikrofoninkin kautta. Joo, ja me tallennetaan tämä esitys ja pannaan se meidän nettisivuille julkisuuteen tämän kokouksen tai tilaisuuden jälkeen, kun keritään, ja samalla sitten julkistetaan tämä esitysmateriaalikin, että tämä ei nyt valitettavasti ehtinyt julkisuuteen ennen tätä tilaisuutta, mutta tämän jälkeen sitten laitetaan. Ja tästä on nyt kyse, eli aiheena on siis Emergency and Restoration -verkkosäännön sisältämät vaatimukset testaussuunnitelmille, käydään läpi ne niin kuin kohta kohdalta ja käydään läpi meidän ehdotus näiden testisuunnitelmien osalta. Tuossa on asiaan liittyvät vastuuhenkilöt meillä. Minä kannan päävastuun. Sitten Antti-Juhani Nikkilä on meidän asiantuntija tuossa pimeäkäynnistysominaisuuteen liittyvässä asiassa. Ja Kuisti Harri taas sitten puolestaan on alitajussuojaukseen liittyvissä asioissa. Että valitettavasti Antti-Juhanilla ja Harrilla molemmilla oli tänään force majeure, kumpikaan ei ole tänään paikalla. Että me Jarnon kanssa vastaillaan niihin kysymyksiin, mihin osataan, mutta sitten ehkä niin kuin perustavampaa laatua olevat kysymykset tosiaan mieluummin perästäpäin kirjallisena. Ylipäätänsä, koska siis kyse on julkisesta kuulemisesta, joka käynnistyy tästä tilaisuudesta, niin laittakaa kaikki kommentit mulle sähköpostilla. Meillä on näissä julkisissa kuulemisissa joskus ollut käytössä erilaisiakin työkaluja, mutta kaikista helpoin mun kannalta on se, jos laitatte sähköpostia suoraan minulle, niin mä noteeraan ne sitten siitä. Yleistä. Eli nyt en ajatellut lähteä ihan sieltä alusta asti liikkeelle, jos on kuulijajoukossa sellaisia ihmisiä, joille Emergency and Restoration -verkkokoodi ylipäätänsä vielä on hiukan vierasta asiaa, niin mä suosittelisin, että kannattaa käydä katsomassa Fingridin ajankohtaistilaisuuden, joka pidettiin 11. päivä syyskuuta, niin sen tilaisuuden materiaalit, siellä on muutama slaidi enemmän
niistä verkkokoodiin liittyvistä perusjutuista, että sieltä pääsee liikkeelle. Mä en ehkä lähde ihan niin kaukaa liikkeelle tänään. Ja tämä tilaisuuden materiaali on haettavissa tuolta meidän kotisivuilta, niin ajankohtaista Fingridin tapahtumat ja kohdasta kantaverkkopalvelut, niin sieltä löytyy kaikki esitykset, mitä on silloin pidetty, ja myös tallenne, tämmöinen vastaolainen, mikä tänään tehdään, niin on sieltä haettavissa, että sen voi käydä sieltä jälkikäteenkin katsomassa, jos on tämmöisiä asioita, jotka kokonaisuuden osalta mietityttää. Ja sitten niihin kysymyksiin, mihin sekään materiaali ei anna vastausta, niin pistäkää sitten sähköpostia tai soitelkaa perästä päin. Mutta joo, joka tapauksessa Emergency and Restoration -verkkokoodi velvoittaa kantaverkkoyhtiöt tekemään kaksi suunnitelmaa, järjestelmän varautumissuunnitelman ja käytön palautussuunnitelman. Ja järjestelmän varautumissuunnitelman, se milloin sitä suunnitelmaa käytetään, niin on sellainen tilanne, jossa meillä on hätätila sähköverkossa, meillä on vakava tilanne, mutta silti vielä niin kuin valot päällä valtakunnassa. Ja tilanne on sellainen, että siinä tilanteessa on niin kuin normaalit toimenpiteet on jo käytetty, tarvitaan jotain lisää. Eli meillä on esimerkiksi säätötarjouslista käytetty loppuun asti, meillä on varavoimalaitokset käynnissä, ja sen jälkeen vielä tarvitaan jotain, niin siinä tilanteessa niin järjestelmän varautumissuunnitelmasta löytyy sitten konsteja, millä yritetään vielä pelastaa tilanne. Ja niitä konsteja on siellä muun muassa tämän päivän yhtenä aiheena oleva alitajussuojausjärjestelmä, eli alitajuudesta tapahtuva automaattinen kulutuksen irtikytkentä, se on yhtenä konstina, mutta sitten siellä on myöskin näitä jo ennestään Fingridin järjestelmän vastaavan oikeuksiin sisältyviä asioita. Eli meillä on hätätilassa oikeus käskyttää eri osapuolia pätö- ja loistehon suhteen esimerkiksi. Niin nämä asiat kuuluvat tänne järjestelmän varautumissuunnitelman piiriin myöskin. No, käytön palautussuunnitelma taas sitten on, että jos toi järjestelmän varautumissuunnitelmakaan ei riittänyt, tai jos tilanne kehittyy niin nopeasti, että noita järjestelmän varautumissuunnitelman toimenpiteitä ei ehditä edes tehdä, niin käytön palautussuunnitelmassa on sitten sellaisia toimenpiteitä, millä käytännössä sitten lähdetään palauttamaan sähköjä valtakuntaan, eli suuren häiriön jälkeinen käytön palautus. Sinne toimipiiriin sitten näistä tämän päivän aiheista kuuluu nämä 24 tunnin toimintakyky muun muassa. Mutta joka tapauksessa nämä suunnitelmat on kantaverkkoyhtiöt velvoitettu tekemään, ja tällaiset on myöskin Fingrid tehnyt, ja me ollaan myöskin sitten nimetty ne osapuolet, jotka on merkittäviä näiden suunnitelmien toteutuksessa ja joille siis tulee sitä kautta erinäisiä velvollisuuksia. Näitä toimenpiteitä ja työkaluja, mitä näiden suunnitelmien toteutukseen tarvitaan, niin niihin tosiaan tämä verkkosääntö velvoittaa tekemään tietyiltä osin, tai velvoittaa kantaverkkoyhtiön tietyiltä osin valvomaan, että ne toimenpiteet ja työkalut on jatkuvasti toimintakuntoisia, ja niitä varten pitää tehdä testisuunnitelma, jonka deadline on 2 vuotta verkkosäännön voimaantulosta, eli käytännössä 18. päivä joulukuuta tänä vuonna. Viimeistään silloin meidän pitää toimittaa nämä testisuunnitelmat Energiavirastolle. Tosiaan ne asiat, mitä nämä testisuunnitelmat sitten koskee, niin on ensinnäkin pimeäkäynnistysominaisuuden eli Black Startin toiminta. Eli tosiaan koskee niitä osapuolia, joiden kanssa me ollaan sovittu pimeäkäynnistysominaisuuden ylläpidosta heidän voimalaitoksellaan.
Käytännössä tällaisia osapuolia meillä on Suomessa tällä hetkellä yksi kappale. Jatkossa pimeäkäynnistysominaisuuden osalta niin me tullaan panostamaan entistä enemmän meidän omiin varavoimalaitoksiin. Meidän Forssan varavoimalaitoksella tätä on jo testattukin kohtalaisen menestyksekkäästi. Mutta joka tapauksessa niin meillä on yhden osapuolen kanssa sopimus Black Start-ominaisuudesta. Tälle osapuolelle tästä nyt sitten ollaan testisuunnitelmaa luonnosteltu. Katsotaan sitä sitten ihan kohta. No sit seuraava on tämä alitajussuojausjärjestelmä, eli entisenä tämä nimeltään tehovajaussuojaus, eli tosiaan niin kuin isossa taajuuskuopassa automaattisesti aktivoituva sähkönkulutuksen irtikytkentä. Ne osapuolet, jotka tämän suojauksen tai tämän järjestelmän toteutukseen osallistuu, niin heille tulee sitten vaatimuksia, että miten se releistyksen toimintaa tulee sitten testata. Seuraava on sitten käytönpalautussuunnitelman vaativa 24H varmennettu puheviestintäjärjestelmä, joka koskee sitten puolestaan käytönpalautussuunnitelman kannalta merkittäviksi nimettyjä osapuolia ja tietenkin Fingridiä itseään. Sitten on muiden kriittisten käytönpalautussuunnitelman kannalta kriittisten välineiden, laitteiden ja tilojen toiminta. Katsotaan kohta tarkemmin, että mitä nämä on. Ja tämä koskee tosiaan käytönpalautussuunnitelman kannalta merkittäviksi nimettyjä osapuolia. Ja sitten, eli noi oli ne, jotka koskee muitakin kuin Fingridiä, mutta sitten Fingridille on vielä verkkokoodissa pari lisävaatimusta, eli meiltä ensinnäkin vaaditaan, että meillä pitää olla maantieteellisesti erotetussa paikassa varavalvomo, jossa on kaikki samat toiminnallisuudet kuin meidän varsinaisessa valvomossa täällä Helsingissä. Sellainen meillä on, mutta verkkokoodi sitten vaatii, että meidän pitää testata toiminnan siirtämistä sinne varavalvomoon määrävälein. Ja lisäksi myöskin sitten tosiaan sitä varavalvomon toimintakykyä ja 24H-varmennusta meidän pitää testata määräajoin. No ketä ne nyt sitten oli taas ne osapuolet, joita nämä koskee. Eli tuossa nyt vielä kertauksena, niin järjestelmän varautumissuunnitelman nojalla merkittäviksi nimettyt osapuolet on kaikki jakeluverkonhaltijat ja suurjännitteisen jakeluverkon haltijat sekä suoraan kantaverkkoon liittyneet sähkön kuluttajat sekä olemassa olevat ja uudet tyypin C ja D, eli käytännössä yli 10 megawatin voimalaitokset ja sitten voimalaitokset, joiden liittymispiste on kantaverkossa. Kaikki nämä on niin kuin merkittäviä järjestelmän varautumissuunnitelman nojalla ja tarkoittaa siis sen alitaajuussuojausjärjestelmän testauksen osalta sitä, että ne on kaksi ensimmäistä pallukkaa, eli verkonhaltijat ja kantaverkkoon liittyneet sähkönkuluttajat osallistuu alitaajuussuojausjärjestelmän toimintaan ja näin ollen he ovat sitten myöskin velvollisia sitä järjestelmää testaamaan ja pitämään sen toiminta kunnossa jatkuvasti. No, käytönpalautussuunnitelman kannalta merkittäviksi nimetyt osapuolet. Lista on vähän lyhyempi. Täällä me ollaan nimetty verkonhaltijoista ne, jotka liittyy suoraan kantaverkkoon ja joiden verkon keskikulutus on yli 30 megawattia, eli siis isommat jakeluverkkoyhtiöt. Ja sitten voimalaitospuolelta ollaan täällä nimetty tyypin D-voimalaitokset, eli käytännössä yli 30 megawattia tai sitten liittynyt suoraan kantaverkkoon. Eli
Nämä on ne osapuolet, joita koskee sitten tämä 24 tunnin toimintakykyvaatimus ja siihen liittyvät asiat ja testausvaatimukset. Ja nyt sitten me ollaan tämä näiden osapuolien nimeäminen tehty ja Energiavirasto on sen vahvistanut. Nimilistat ei ole valitettavasti julkisia. Homma menee käytännössä ainakin tällä hetkellä niin, että järjestelmän varautumissuunnitelman nojalla merkittävät osapuolet tunnistatte itsenne noista kriteereistä ja tiedätte itse, keitä olette, ja tarvittaessa palataan asiaan. Käytön palautussuunnitelman kannalta merkittävät osapuolet, jos olen teihin ollut yhteydessä tämän asian tiimoilta, niin silloin olette käytön palautussuunnitelman kannalta merkittävä osapuoli. Jos en ole ollut yhteydessä, niin sitten ette ole. Jos näistä on vielä jollakin epäselvyyttä, niin varmaan on hyvä olla yhteydessä joko meihin asiakaspäälliköihin tai sitten Jariin. Niin katsotaan yhdessä läpi, että jos tuntuu siltä, että ei ihan tiedä, että mihin kuuluu, niin pitää vielä katsoa. Joo, ilman muuta. Et ottakaa yhteyttä tarvittaessa. Mut tämä oli tosiaan se logiikka, koska tällä puolella niin toi sähköpostijakelulista on aika laaja. Se on hiukan hankalasti hallittavissa. No sitten, oliko Jarno siellä mitään sellaista kysymystä, mikä pitäisi ottaa tässä vaiheessa esille? Ei, mitään kysymyksiä ei ainakaan tähän vielä tullut tässä vaiheessa. Tietysti jos tulee, niin laittakaa sinne pikaviestien kautta tulemaan, ja minä tästä niitä Jaria sitten keskeytän ja kyselen. Ja me ollaan saatu lisää vahvistuksia paikan päälle, eli Antti Juhani Nikkilä tuli just tähän tilaisuuteen mukaan. Eli huomenta. On myös mukana. Jos tulee Antti Juhanillekin kysymyksiä, niin hän on täällä paikan päällä. Joo, ja Antti Juhani oli siis se meidän Black Start-ekspertti. Joo, hän käynnistyy pimeästä tästä aamusta nyt. Mutta Jari, jatka vaan, ja tosissaan jos kysymyksiä, niin laittakaa vaikka tuon keskustelun kautta, niin minä keskeytän Jaria tarvittaessa. Joo, no mennään sitten tuohon alitajuisuojausjärjestelmään. Elikkä tosiaan siis, kuten todettu, niin isossa taajuuskuopassa tapahtuva automaattinen kulutuksen irtikytkentä. Ja tosiaan sieltä, jos asia ei ole vielä hirveän tuttu, niin sieltä meidän sen 11.9. asiakastilaisuuden materiaalista sieltä löytyy Kuistiharin esitys aiheesta, josta se toivon mukaan sitten avautuu, että mistä puhutaan. Mutta joka tapauksessa niin se, mitä verkkosäännössä määritellään testauksen osalta, niin on aika isolla pensselillä maalattu. Todetaan lähinnä, että ketä testausvaatimus koskee, ja sitten todetaan, että testien toistoväli on määriteltävä kansallisesti. Se todetaan verkkosäännössä tämän lisäksi itse asiassa vielä, että suojauksen kokonaistoiminta-aika ei saa olla pidempi kuin 150 millisekuntia. Se tulee verkkosäännöstä, se on jäänyt tuohon laittamatta. No sitten testisuunnitelmaa, ehdotusta, kuten myöskin muita tämän alitajuissuojausjärjestelmän käytännön toteutuksiin liittyviä asioita, niin niitä on pohdittu Fingridin ja energiateollisuuden yhteisessä työryhmässä, jossa on meiltä ollut puheenjohtajana Kuistin Harri, ja jossa on ollut sitten tosiaan energiateollisuus ja jakeluverkkoyhtiöitä mukana. Siellä ollaan sitten päädytty ehdottamaan tällaista. Eli testien toistoväli olisi enintään 6 vuotta. Joka perustuu siihen, että joilla, tai siis sitä on haettu niin kuin sitä kautta, että mitkä on niin kuin eri osapuolilla noin normaalit relesuojauksen koestussyklit. Sieltä kautta ollaan päädytty siihen, että tuo 6 vuotta, niin
vähintään kerran kuudessa vuodessa pitää suojauksen toiminta testata. No sitten kaikkien alitaajuussuojauksen toteutuksiin liittyvien osapuolien tulee sitten toimittaa Fingridille myöhemmin tarkemmin määriteltävän sisältöiset koestuspöytäkirjat, joista sitten käy ilmi, että mikä sen testauksen tulos on ollut. Ja me ollaan alustavasti ajateltu, että oma Fingrid olisi se työkalu, jolla näitä koestuspöytäkirjoja meille toimitettaisiin, mutta se ei ole nyt vielä tämän pitemmällä se asia, mutta se olisi niin kuin luonteva valinta, koska siellähän tämän tyyppistä asiaa muutakin jo on. Mutta joka tapauksessa vähintään kerran kuudessa vuodessa ja meille todistusaineisto. Se, mitä sitten tulisi testata, niin on se, että nämä releiden havahtumis- ja palautumistaajuudet pitäisi tarkistaa. Pitäisi tarkistaa kaikkien kyseisellä osapuolella käyttöön tulevien toimintaportaiden taajuusrajat ja toiminta-ajat. Eli tälle alitaajuusjärjestelmällehän on verkkokoodissa määritelty pohjoismaiselle synkronialueelle erikseen tietyt taajuusportaat. Se määrä kunkin maan sähkön kulutuksesta prosentteina, joka pitäisi sillä taajuusportaalla olla releistettynä. Eli ajatus tässä on se, että nämä taajuusrajat, niin meidän Fingridin pitää vahtia sitä, että koko Suomen tasolla ne verkkosäännön vaatimukset täyttyy sen määrän suhteen, että ei niin kuin kaikki portaat ole siellä alimmalla taajuudella, vaan että se on niin kuin siroteltu niille viidelle portaalle sillä tavalla, että se on toimiva se ratkaisu. Keskeytetään Jari vähäksi aikaa tässä vaiheessa, tullut muutama hyvä kysymys ja Antti Johanikin voi varmaan osallistua. Eli kun on tämmöinen Black Start-tilanne, niin miten tämä alitaajuussuojaus täytyy huomioida tässä tilanteessa? Eli onko jotain huomioitavia asioita, ehkä jopa niin, että alitaajuussuojaus on sovellettavissa pois käytöstä tarvittaessa verkon just Black Start-tilanteessa? Joo, siis ajatus on se, että alitaajuussuojaus ei saa toimia Black Start-tilanteessa. Alitaajuussuojaus ei saa toimia esimerkiksi jälleenkytkentöjen seurauksena, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että siellä tulee olla jonkunlainen alijännitelukitus. En ole relesuojauksen asiantuntija, en osaa tätä tämän fiksummilla sanakäänteillä kuvata, mutta joka tapauksessa niin jotain tämän tapasta siellä tulee olla. Sen verran ehkä voisi todeta tuohon, että käytännössä pyrkimys on Black Start-tilanteessakin noudattaa niitä normaalikäytön taajuusalueita, koska eihän me olla varmoja, jos me ajaudutaan niistä ulos, että mitä sieltä verkosta irtoaa, että niin kuin käytännön vaikutus. Kyllä. Tällä tavoite on se, että vaikka alitaajuussuojaus olisi käytössäkin Black Start-tilanteessa, niin sillä ei ole mitään käytännön vaikutusta. Joo, mutta siis nimenomaan se pointti on se, että siinä vaiheessa, kun se blackoutti tulee, niin siinä vaiheessa ei saa se alitaajuussuojaus vielä lisäksi toimia, vaan sen pitää havaita, että okei, nyt taajuus tippuu nollaan, mutta samalla myöskin jännite putosi nollaan. Ja siinä niin, pitää niin, olla fiksu, että siinä kohtaa se ei lähde laukaisemaan. Niin kyllä, että se ymmärtää tämän jännitteettömän tilan, sitä tarkoittaa. Kyllä, juuri sitä. Kyllä. Ja sitten oli valmuun vaatimus, tuo tarkoittaa 24/7 miehitettyä valmuun, mutta varmaan palataan noihin valmuuseen. Palataan siihen ihan kohta ja katsotaan sitten sen jälkeen. Hyvä, Jari jatka vaan. Joo. Mutta tämä, mitä tässä nyt koistetaan, niin tämä käsittääkseni on aika lailla normaalia relesuojauksen koestuskamaa. Tosiaan nämä havahtumiset ja palautumiset, taajuusrajat, koskettimien sisääntulojen toiminnat ja sitten nimenomaan tämä oikea toiminta alijännitetilanteessa, se tarkoittaa juuri tuota, mistä äsken puhuttiin. Nollajänniten lukitus, jos semmoinen on toteutettu. Tähän mä en valitettavasti osaa sanoa mitään, mutta jos semmoinen on, niin testataan. Suojan indikoinnit tarkistetaan. Ja sitten olennainen juttu on
on tämä toiminta-aika. Eli kuten sanoin, niin verkkosäännössä määritellään, että kokonaistoiminta-aika lukien se itse katkaisijan aukeaminen, niin tulee olla enintään 150 millisekuntia. Ja silloin niin kuin meidän näkemyksen mukaan niin tarkoittaa sitä, että kun luonnollisesti niin kuin tämä suojauksen toiminta koestetaan ilman, että se oikeasti se katkaisija aukeaa, niin silloin varmaankin 100 millisekunnin luokkaa pitäisi olla se toiminta-aika siihen asti. Mutta joka tapauksessa niin meidän pitää varmistaa se, että se 150 millisekuntia enimmillään on se kokonaistoiminta-aika ja tuolla tähdätään niin kuin siihen. Ja sitten ajatuksena on, että testataan tämä suojauksen toiminta kahdella erilaisella askelmaisella taajuusmuutoksella. Tuossa nyt on esimerkkinä, että sellainen porras, joka toimii 48,5 Hz taajuudella, mutta ajatus on siis se, että testataan tällaista isoa askelmaista tehomuutosta, eli tarkoittaa siis sellaista häiriötä, sellaista niin isoa tuotannon menetystä pohjoismaisessa järjestelmässä, että taajuus tippuu sieltä nimellistaajuuden huijakoilta saman tien sinne alle 49 Hz. Ja toinen on sitten sellainen pienempi taajuusmuutos, eli sellainen, miten mä tuon nyt selittäisin, siis ajatus on se, että jos taajuus tippuu hiljalleen sillä tavalla, että saavutetaan ne alitajuussuojauksen kynnystaajuudet tai alitajuussuojauksen portaiden kynnystaajuudet saavutetaan niin kuin yksi kerrallaan, niin testataan siinä myöskin, että se alitajuussuojaus toimii selektiivisesti ja kaikki portaat toimii siinä kohtaa, kun niiden kuuluu toimia. Mut tossa oli toi. Ton tarkempaa meillä ei ole tässä vaiheessa mietittynä, mutta tuolta pohjalta niin mä luulen, että aika hyvin saadaan varmistettua, että systeemi toimii niin kuin sen pitää toimia. No sitten mennään käytön palautussuunnitelman puolelle ja 24H varmennettujen puheviestintäjärjestelmien testivaatimukset. Niin ennen kuin mennään, niin vielä onko, jos jollain on kysymyksiä tuohon alitajuussuojauksen toteutukseen, niin tietysti nyt voidaan tästä osa-alueesta käydä läpi tai sitten palata vielä myöhemmin asiaan, mutta onko ainakaan näitä viestejä, mitä täällä nyt ei ole ainakaan nyt alitajuussuojaukseen liittyen ollut muuta kuin tuo yksi liittyen siihen Blackstart-asioihin. Mutta tehdään silleen, että Jari on niin hyvässä vauhdissa, että päästetään eteenpäin seuraavaan osioon, eli puheviestijärjestelmän osalta, ja sitten että täällä on tämä valvomoon liittyvä kysymys sitten, mitä valvomoon vaatimus tarkoittaa, niin palaat varmaan siihenkin. Joo, eli verkkosääntöhän vaatii, että käytön palautussuunnitelman kannalta merkittävillä osapuolilla tulee olla varmennettu puheviestintä, joka toimii, joka on siis N-1 varmennettu ja joka toimii vähintään 24 tunnin ajan sähkökatkossa. Ja se, että millä työkaluilla Fingrid haluaa, että tämä niin kuin puheviestintä meidän ja teidän eli muiden osapuolien välillä toteutetaan, niin siitä löytyy esitys sieltä meidän, ainakin toivottavasti se kalvo löytyy sieltä meidän 11.9. tilaisuuden materiaalista. Jos ei löydy, niin siitä julkinen versio voidaan laittaa sitten vaikka tämän tilaisuuden materiaalien sekaan. Joka tapauksessa niin verkkosääntö vaatii, että puhelinjärjestelmät tulee
tulee testata vähintään kerran vuodessa, siis se, että puhelut menee läpitte ja puhelinjärjestelmien tai puhelinviestintäjärjestelmien varasähkönsyöttöjärjestelmä pitää testata vähintään 5 vuoden välein. Sitten meillä verkkokoodin tueksi tehtiin muutamia sellaisia implementation guide nimellä kulkevia dokumentteja, joissa sitten annettiin vähän niin kuin, dokumentteja, joilla ei ole lainopillista statusta, mutta jotka on lähinnä niin kuin tarkoitettu vinkeiksi eri osapuolille siihen, että mitenkä verkkosäännön vaatimukset kannattaisi toteuttaa. Niin tässä meidän puheviestintää koskevassa implementation guideissa niin mainitaan, että testipuhelurutiini kannattaisi olla kuukausittainen. Sitten puhutaan, että pitää myöskin tarkistaa verkkosäännön vaatima ominaisuus, että kun Fingrid soittaa teille, niin teidän puhelinjärjestelmänne pitää tunnistaa, että nyt tämä tulee Fingridiltä ja päästään meidät tarvittaessa jonon ohi. Tämä tulisi testata vähintään kerran vuodessa. Ja puheviestintäjärjestelmän varmennusta tulisi testata vähintään kerran vuodessa, eli tarkoittaa sitä N-1 kestoisuuden testaamista jollakin tavalla. Ja varasähkönsyöttöjärjestelmän testauksella sitten, niin kuin nyt on aika luonnollistakin, niin pitää varmistaa se, että kun valvovan pääsähkönsyöttö katkeaa, niin tulee puheviestintäjärjestelmän edelleen säilyä toimintakykyisenä vähintään sen 24 tuntia. No, se miten me ollaan tätä ajateltu sitten ehdottaa tätä testausta, niin on se, että sähkönsyötön osalta niin puheviestintäjärjestelmien toimintakyky tulisi testata tosiaan vähintään kerran vuodessa. Ja ajatus on se, tuohon palataan tuossa kohta vähän myöhemmin, mutta ajatus on se, että valvomon osalta niin muuta varmaa tapaa testata ei ole kuin se, että katkaistaan valvomosta ulkoinen sähkönsyöttö ja varmistetaan, että tämä puheviestintäjärjestelmä ja mahdolliset muut kriittiset työkalut toimii sen jälkeen. Eli että se tavallaan se sähkön syötön siirtyminen sinne varasyötön perään niin onnistuu. Me ollaan tällaisia testejä tehty meidän Fingridin valvomossa ja niiden kokemusten pohjalta voin sanoa, että on erittäin hyödyllisiä testejä, koska vaikka kuinka koitetaan paperilla laittaa asiat kuntoon, niin aina kuitenkin näissä testeissä havaintoja tulee, että ne on kyllä aivan paikallaan. Noista valvomasta vielä sen verran just tämä kysymys, että mitä tarkoittaa valvomaatimus, niin 24-7 miehitettyä valvomaan nämä vaatimukset tietysti. Tulemme kohta siihen. Joo. No sitten testipuheluiden osalta, niin tosiaan verkkosääntö itse vihjaa siihen, että kerran vuodessa olisi riittävä. Sitten Implementation Guide suosittelee, että tehtäisiin kerran kuukaudessa. Tästä kompromissina niin meidän ehdotus on se, että kerran puolessa vuodessa olisi sopiva. Ja se tulee oikeastaan siitä, että testipuheluitakin kun soitetaan, niin joka kierroksella aina löytyy joku numero, joka on muuttunut tai jotain vastaavaa. Eli se on niin kuin aiheellista se testaus. Mutta sitten toisaalta se Implementation Guidein suosittelema kerran kuukaudessa, niin se tarkoittaisi meidän oman valvomon kannalta aika moista puhelurumpaa. Ottaa huomioon, että merkittäviä osapuolia on muutama 10. Ja sitten meillä vielä on kantaverkossa merkittäviä sähköasemia, reilu 100 kappaletta, niin kerran kuukaudessa niin ei ole niin kuin millään lailla realistinen. Siihen pitäisi palkata yksi henkilö suorittamaan niitä testipuheluita. Niin kompromissina niin
toi kerran kuudessa kuukaudessa tuntuisi aika sopivalta. Testipuhelut tulee suorittaa sekä pääpuheviestintäjärjestelmällä eikä varapuheviestintäjärjestelmällä. Ja nyt tarkoitan tässä nimenomaan tätä 24H-kestosta pääviestintäjärjestelmää ja 24H-kestosta varaviestintäjärjestelmää. Ja tässähän nyt ajatuksena on siis se, että Fingridin ja meidän valvomon ja teidän valvomoiden välillä niin tämä pääpuheviestintäjärjestelmä tulisi olemaan erillisverkkojen kova, eli korkea varautuminen pakettiin kuuluva VoIP puhelinjärjestelmä ja sitten tämä varapuheviestintäjärjestelmä olisi satelliittipuhelimet. Tähän liittyen tuli juuri kysymys, että onko tästä puhutaan krivaatista, eli joka tarkoittaa myös tätä kovaa, niin onko se tämmöinen lakisääteinen pääpuhelinjärjestelmä, niin se lakisääteinen on ehkä huono sana, mutta no, tarkoitus on, että se olisi se pää. Lakisääteinen on vähän iso sana, mutta siis se on se, miten me lähdettiin tässä liikkeelle, niin aloitettiin sillä, että kerrottiin, että kaikille osapuolille, että tulee käyttää sellaista järjestelmää, joka on myöskin Fingridillä käytössä. Siinä vaiheessa ei tiedetty vielä, että mikä se tulisi olemaan, mutta nyt se on tässä täsmentynyt, että se tulee nimenomaan olemaan nämä kovapalvelut. Ja syy on oikeastaan niin kuin hyvin yksinkertaisen raadollinen, ei ole muuta vaihtoehtoa. Matkapuhelimet ja normaalit puhelimet ei ole niin kuin missään tapauksessa ei pystytä takaamaan, että ne toimii 24 tuntia sähkökatkossa. Virve ei toimi. Virve 2, tai mikä se nimi sitten tulee olemaankaan, niin jos se toteutuu, niin se ehkä on 24H-kestoinen, mutta se ei ehdi tässä verkkosäännön vaatimassa aikataulussa. Ja pelkkä satelliittipuhelin, jos olet käytönpalautussuunnitelman osalta merkittävä osapuoli, niin ei riitä sitten viestinvaihtoon, niin kuin joskus on puhuttu, että se voisi olla riittävä, niin ei ole sitten muuta kuin varajärjestelmä. Ei se satelliittijärjestelmän luotettavuus ei ole. Siis sen perusteella, mitä me Fingridillä ollaan satelliittipuhelinjärjestelmiä testattu, meillä on ollut testipuhelurutiineita meidän naapurikantaverkkoyhtiöiden kanssa, sitten me ollaan tehty sellaisia stressitestejä, että ollaan kerätty kaikki talon satelliittipuhelimet ja soitettu niillä yhdellä kertaa ja katsottu, että montako puhelua menee käytännössä läpi, niin johtopäätös on se, että ei riitä. Eli oikeasti niin kun me ei olla tähän hätään löydetty mitään muuta vaihtoehtoa, joka verkkosäännön antamaan deadlineen mennessä, joka siis on 5 verkkosäädön voimaantulosta, eli käytännössä 18. päivä joulukuuta 2022. Ja siihen mennessä niin ei ole löydetty mitään muuta vaihtoehtoa. Jep. Ja se, mikä tässä niin kuin Fingridin osalta sitten, siis verkkosääntö teidän osaltanne ei missään kohtaa puhu mistään muusta kuin valvomosta, mutta Fingridin osalta puhutaan yleensä aina sekä valvomosta että varavalvomosta. Niin meidän osalta tässä niin kuin yhtenä mausteena on sitten vielä se, että meidän pitää tämä testirutiini suorittaa myöskin sieltä varavalvomosta käsin. Nyt tässä on hyvä ehkä selkeyttää niitä termejä, eli täältä on tullut kysymys vielä, että tarkoittaako tämä, että tämä kovaverkko pitää olla jokaisella voimalaitoksella vai miten että se tuntuu kovalta investoinnilta, että joka voimalaitoksella täytyy olla tämä kova verkko sitten saatavissa. No itse asiassa miten dataa pitää tietysti kulkea 24 tuntia, se on se oletus, mutta kuinka täytyy olla saatavissa sitten. No itse asiassa tässä on nyt tämä esitys tai tämä slaidi, joka meillä oli esillä siellä meidän asiakastilaisuudessakin ja valitettavasti niin mä en pysty tätä tässä muodossa jakamaan. Mä pystyn tämän jakamaan tämän siinä muodossa, jossa nuo kovapalvelut on korvattu termillä erillisverkkojen palvelut. Että siinä muodossa pystyn jakamaan, mutta lupa on näyttää se tässä muodossa. Eli ajatus on tämä, että
meidän valvomon, siis Fingridin valvomon ja teidän valvomoiden välillä nimenomaan on tämä kova paketti käytössä. Ja kova pakettiin kuuluu VoIP-puheyhteys, FEN2-verkko tietoliikennettä varten ja sitten krivatti tilannekuvaa varten. Siis tosiaan tämä meidän ja teidän valvomoiden välillä ja sitten se, että mitenkä me hoidetaan 24H-puheviestintä meidän omille varavoimalaitoksille ja meidän omille merkittäviksi nimetyille sähköasemille, niin me tehdään se meille parhaiten soveltuvalla tekniikalla ja sitten se, että miten te teette 24H-puheviestinnän teidän valvomosta, teidän omille merkittäviksi nimetyille voimalaitoksille ja teidän omille merkittäviksi nimetyille sähköasemille, niin sen taas te teette sitten niin kuin teille parhaiten soveltuvalla tekniikalla. Kyllä, hyvä. Tämä vastasi just hyvin kysymykseen. Siinä mielessä. Ja Jarille vielä tiedoksi, että niin kun alussa me todettiin, niin tämä tallennetaan ja tämä löytyy sitten meidän nettisivuilta, niin kuin oli ajatuksena. Ei vitsi. Sinä näytät nyt tätä kalvoa, niin katsotaan, miten tätä tallennusta sitten jaetaan eteenpäin. Mutta erillisverkkoihin vielä palataksemme, niin meillä on ollut ajatuksena, että joko me järjestetään tilaisuus tai sitten erillisverkot, jotka järjestäisivät tilaisuudet, he voisivat kertoa näistä omista tuotteistaan hieman tarkemmin, koska nämä on luottamuksellisia asioita, mutta kuitenkin toimijoille tärkeitä. Niin tuo. Joo, erillisverkot, siellä on sen niminen kaveri kuin Pekka Tynkkynen, joka on yhdyshenkilö näissä asioissa, että mitä hyvänsä kysymyksiä onkaan näihin kovapalveluihin liittyen, niin Pekka Tynkkynen on oikea henkilö. Ja erillisverkot esiintyy näillä alueellisilla varautumispäivillä vai mitä ne nyt on viralliselta nimeltään, niin jos teidän suunnalla järjestetään semmoisia ja on tilaisuus mennä, niin menkää kuuntelemaan. Mutta tosiaan Pekka Tynkkynen on se erillisverkkojen kaverin nimi, joka näitä asioita siellä hoitaa. Muistatko vielä, mihin jäätiin? Muistanpa kyllä. Hyvä. Ja täytyykö se vielä laittaa esitysmuotoon, mutta se voisi olla. Eli tuosta tuli hieman lisätietoa siitä erillisverkosta ja tosissaan sieltä saa sitten tarkempaa tietoa myös näihin asioihin liittyen. Kyllä. Ja pyritään tietenkin itsekin, että tässä varmaan ennen näiden kaikkien vaatimusten käyttöönottoa, joka on silloin 2022 loppuvuodesta, niin pidetään vielä vähän tarkempaa tiedonantoa ja tilaisuuksiakin. Joo, ja nämä on esillä meidänkin sidosryhmätilaisuuksissa aina nämä asiat tosiaan. Ja täällä on kysymys, että saako erillisverkkojen tuotteiden alennuksista, kun niitä on pakko hankkia, niin Jari ei varmaan tähän kysymykseen osaa vastata nyt. Joo, en sano siihen mitään. Että erillisverkot osaa vastata tuohon kysymykseen. Kyllä. Jep. Mennään eteenpäin. Joo, no tästä sähköasemien puheviestinnästä sitten, niin kuin tuossa äsken kalvolla esitin, niin tämä on sitten up to you, että mikä on se fiksuin tekniikka tämän viestinnän hoitamiseen itse kullakin osapuolella, mutta ajatus on täällä jälleen se, että myöskin tänne sähköasemien suuntaan niin tämä puheviestinnän toiminta tulisi testata suurin piirtein samoilla spekseillä kuin tämä valvomoiden välinen puheviestintäkin. No sitten muut kriittiset välineet, laitteet ja tilat, joka on vähän tällainen sitten hämärämpi käsite, mutta katsotaan, jos se tästä aukeaisi. Ja koskee siis jälleen taas näitä käytön palautussuunnitelman kannalta merkittäviä osapuolia. Ja verkkosäännössä on tuolla lailla hiukan ympäripyöreästi todettu näistä testivaatimuksista, eli
Eli vähintään kerran vuodessa pitää testata pää- ja varasähkönsyöttöjärjestelmien valmius tuottaa sähköä valvomoihin ja varavalvomoihin. Ja varavalvomo tässä siis tarkoittaa tosiaan se, että aina kun verkkosäännössä puhutaan varavalvomoista, niin silloin puhutaan kantaverkkoyhtiöstä, ei puhuta muista osapuolista. Kriittisten välineiden, laitteiden ja tilojen toimivuus on testattava vähintään kerran 3 vuodessa. Ja tämä on nyt tässä niin kuin se hämärä kohta, että mitä toi tarkoittaa. Mutta katsotaan, jos tuossa noilla seuraavilla slaideilla saataisiin tähän hiukan valaistusta. Ja sitten varasähkösyöttöjärjestelmien valmius tuottaa sähköä sähköaseman olennaisiin palveluihin niillä sähköasemilla, jotka on määritelty merkittäviksi. Käytönpalautussuunnitelman kannalta on testattava vähintään kerran 5 vuodessa. Palataan tähänkin. Ja sitten on vielä Fingridille tämä erikseen, että tosiaan tässä kohtaa mainitaan tämä, että meidän pitää harjoitella siirtymistä valvomusta varavalvomoon niin vähintään kerran vuodessa. No, kriittiset välineet, laitteet ja tilat. Mitä se nyt sitten niin kuin voisi tarkoittaa? Niin me on tähän koitettu niin kuin kirjoittaa tällainen periaate, joka antaa tähän ehkä hiukan valaistusta toivottavasti. Me on linjattu, että meidän osalta niin kriittisten välineiden, laitteiden ja tilojen luettelo syntyy sellaisen periaatteen pohjalta, että kaikissa tilanteissa, siis oli keissi mikä hyvänsä, niin meidän pitää pystyä valvomaan ja ohjaamaan kantaverkkoa. Ja sitten meidän pitää pystyä myöskin koordinoimaan tilanteen vaatimat toimenpiteet muiden osapuolien kanssa. Ja näihin ne työkalut, mitä tämän homman hoitamiseen. Tämä on siis niin kuin poikkeustilanteessa meidän kantaverkkokeskuksen core business. Ja noiden tehtävien hoitamiseen tarjottavat työkalut niin pitää toimia vähintään 24 tunnin ajan sähkökatkon aikana. Ja sitten lisäkaneettina, että sähkömarkkinatoiminnot niin voidaan tarvittaessa hoitaa varajärjestelyillä tai kevennetyillä menettelyillä. Niin tuosta käytännössä mitä tuosta niin minimissään seuraa, niin on se, että meidän valvomon pitää toimia ensinnäkin ja varavalvomon 24 tunnin ajan. Sitten meidän käytönvalvontajärjestelmän ja tulee toimia 24 tuntia. Tietoliikenteen kantaverkon merkittäviksi nimetyille sähköasemille tulee toimia 24 tunnin ajan. Eli siis mittaus- ja tilatiedot ja ohjaukset. Ja sitten se puheviestintä eri osapuoliin, siis merkittävien osapuolien valvomoiden kanssa pitää toimia 24 tuntia. Se on niin kuin se minimi. Ja tuolta pohjalta me on niin kuin tätä haettu. Ja sitten tuolta samalta pohjalta on sitten niin kuin koitettu johtaa määritelmä myöskin teidän osaltanne, ja sitä on haettu niin kuin samalta kannalta, että tosiaan ne teidän merkittävien sähköasemienne ja teidän merkittävien voimalaitoksenne osalta ne toimenpiteet, mitä tarvitaan käytönpalautuksessa, niin ne pitää pystyä tekemään 24 tunnin ajan sähkökatkossa, ja sitten teidän pitää pystyä kommunikoimaan Fingridin kanssa ja teidän pitää pystyä tarvittavalla tavalla sitten kommunikoimaan teidän omien sähköasemienne ja teidän omien voimalaitostenne kanssa. Niin noiden periaatteiden pohjalta me on tätä koitettu lähestyä. Että me, ja, ja tota,
Ja tuossa se nyt on sitten vähän toisella tavalla koitettu ilmaista. En tiedä, onko tämäkään nyt vielä niin kuin ihan niin kuin kaiken selittävä määritelmä, mutta tota noin, niin ainakin yritystä on siihen suuntaan. Mutta siis tarkoittaa käytännössä, että tosiaan valvomotoiminta pitää olla 24H varmennettu. Ja tota noin, niin se, että onko valvomotoiminta itsellä vai onko se ostettuna ostopalveluna tai onko valvomotoiminta jossain fyysisessä tilassa vai onko kaverit kotosalla katsomassa telkkaria, niin se ei niin kuin poista tätä vaatimusta, että tavalla tai toisella tämä pitää hoitaa niin kuin näissä kaikissa vaihtoehdoissa. No ehkä tähän väliin on hyvä vielä kysymys, kun kaikki valvomot eivät ole kuitenkaan sitten tai osapuolet nimetty merkittäviksi, niin pitääkö olla toimiva puheyhteys, datayhteys sähköasemille, jotka ei ole määritelty tärkeiksi? Ei tarvitse. Siis jos ette oman toimintanne kannalta kato aiheelliseksi, niin me ei sitä vaadita. Okei. Okay. Yes. Okei, okay. No, se on siis ykkönen valvoma, kakkonen tosiaan käytönvalvontajärjestelmän ohjaus- ja valvontatoiminnallisuudet, nimenomaan näiden käytönpalautussuunnitelman kannalta merkittävien asemien ja voimalaitosten osalta. Käytönpalautussuunnitelman kannalta merkittävien sähköasemien toimintakyky, eli se, että siellä sähköaseman automaatio toimii sillä tavalla, että ne tarvittavat ohjaukset ja valvontatoiminnallisuus toimii. Ja sitten se, että se niiden käytönpalautussuunnitelman kannalta merkittävien laitteiden ohjaaminen siellä sähköasemalla toimii. Siis me ollaan jakeluverkoista nimetty merkittävät sähköasemat sillä periaatteella, että ne on joko merkittävän voimalaitoksen reitillä kantaverkkoon tai sitten ne on sijaitsee kantaverkon runkojohdolla, niin näistä koostuu se lista jakeluverkon merkittävistä sähköasemista ja sitten se, mikä siellä on se välttämätön, se minimitoiminnallisuus, niin on se, että sen reitin muodostaminen kantaverkosta sille merkittävälle voimalaitokselle, sen pitää olla mahdollista ja sitten sen kantaverkon runkojohdon siihen liittyvät kytkentä- ja ohjaustoimenpiteet pitää olla mahdollisia. Eli jakeluverkon merkittävällä sähköasemalla ei tarkoita sitä, että siellä pitää pystyä kaikkea välttämättä ohjaamaan, mutta nimenomaan tämä minimi, eli nämä voimalaitosten reitti ja kantaverkon runkojohdon reitti, niin nämä on niin kuin ne olennaiset pointit. Tämä on just toivottukin vähän listausta tällä tavalla, että mitä on vaaditaan ja mitä ehkä suositellaan, niin voidaan vielä sitä tarvittaessa vielä vaikka esimerkkejä, jos se myöhemmin avataan. Ja jos on epäselvyyttä, niin Jarin suuntaan yhteyttä, niin käydään ihan asemakohtaisesti vaikka läpi. Joo, kyllä, ilman muuta. Ja kaikki tämä tarkoittaa siis sitä, että se tietoliikenne sinne käytönpalautussuunnitelman kannalta merkittäville sähköasemille pitää olla 24H varmennettu. No sitten tietysti puheviestintäjärjestelmästä puhuttiin jo. Ja sitten yhtenä tällaisena tulevana asiana ja vielä hiukan epäselvänä asiana niin on tämä LFC, eli Load Frequency Control. Eli nyt kun tässä mennään niin kun tässä pohjoismaisessa ja eurooppalaisessa tasehallinnassa ja taajuuden hallinnassa mennään vähän uudenlaiseen maailmaan, niin sieltä tulee tuo kutoskohta, mutta tuohon ehkä on viisaampaa palata tarkemmin niin kuin meidän puolelta vähän paremmilla voimilla ja paremmalla ajalla. Ja kohdennetusti niille, ketä tämä koskettaa. Kyllä. Ei kosketa lähestulkoon. Kyllä. No. Lähestymistapa meillä on ollut tähän näiden kriittisten työkalujen testaamiseen aika pitkälti se, että
se, että minulla on tässä kaksi kalvoa. Ehdotus testisuunnitelmaksi valvomon sähkön syötön kannalta ja ehdotus testisuunnitelmaksi merkittävän sähköaseman kannalta. Mä en ole ihan satavarma, että onko tämä 100-prosenttisen riittävä, mutta tällä päästään joka tapauksessa aika pitkälle. Eli kun testataan se, että valvomosta pistetään ulkoinen sähkösyöttö poikki ja katsotaan, että mitä toimii ja mitä ei, ja sitten laitetaan kuntoon se, mitä ei toimi. Ja sitten tehdään sähköasemilla sama juttu, niin tällä päästään jo niin kuin hyvin pitkälle tässä asiassa, että voidaan jo sanoa aika paljon siitä 24 tunnin toimintakyvystä. Ja ajatus on se, että valvomon osalta niin kerran kolmessa vuodessa ulkoinen sähkönsyöttö poikki ja tarkistetaan, että varajärjestelyt lähtee käyntiin, varavoimakoneet käynnistyy, polttokennot, jos semmoisia on, käynnistyy, uksit toimii. Ja tarkistetaan se, että nämä kriittiset työkalut siirtyy sinne varasähkösyötön perään ja toimii. Ja sitten sen jälkeen mitataan se todellinen omakäyttösähkön kulutus siinä kohtaa, kun se ulkoinen sähkösyöttö on poikki. Ja sitten katsotaan laskennallisesti se, että tarkistetaan se akusto- ja varavoimakapasiteetin ja polttokennokapasiteetin riittävyys, että näyttääkö se siltä, että 24 tuntia tällä pärjättäisiin. Tämmöistähän nyt ilmeisesti meidän valvomolla on jo kokeiltukin. Meidän valvomolla on testattu tätä ja tosiaan kuten sanottu, niin pääsääntöisesti aika hyvin on toiminut, mutta joka kerta löytyy aina jotain, mikä vaikutti niin kuin paperilla hyvältä, mutta ei vaikuta sitten hyvältä käytännössä. Nämä on oikeasti niin kuin meidän mielestä nämä on niin kuin aiheellisia nämä testit. Sähköasemien osalta, niin merkittävien sähköasemien osalta, niin oikeastaan ihan niin kuin vastaava speksi, että kerran kolmessa vuodessa ulkoinen sähkösyöttö poikki. Tuossa jos kysytään, että primaarisähköt poikki ihan oikeasti, että vai omakäyttösähköt? Siis apusähköt saadaan. Omakäyttösähkön syöttö. Se on siis ei jakeluverkon eikä kantaverkon yhteyksiä, niin primääriyhteyksiä. Joo, kyllä. Mutta tämä on itse asiassa juuri se tämäkin, että miten me tehdään meidän omilla sähköasemilla. Tämä on nyt meillekin vielä aika uutta, ei ole keritty kaikkia sähköasemia käydä läpi, mutta näin tämmöinen rutiini on aloitettu. Eli tosiaan tuossa niin sanamuoto on vähän huolimaton, siis oma käyttösähkön syöttö sähköasemalle katkaistaan. Kyllä, joo, sen voisi ehkä tarkentaa. Kyllä, on ainakin tarkennettu. Ja tarkistetaan se, että ne varasysteemit, mitä siellä asemalla on, niin ne lähtee käyntiin ja tarkistetaan, että ne mitä piti siirtyä varasähkösyötön perään, niin ne siirtyy. Sitten suoritetaan mittaus ja sitten lasketaan, että tältä pohjalta niin riittääkö 24 tuntia vai ei. Ottaen huomioon sitten myöskin ne, mitä me ollaan sitten määritelty, että ne merkittäviksi nimetillä sähköasemilla, niillä merkittävillä reiteillä olevia kytkinlaitteita pitäisi sitten kutakin 6 kertaa auki kiinni kyetä kytkemään siinä sähkökatkon aikana, niin tähän kuluva sähkö sitten huomioiden. Tuossa oli varmaan on jo aikaisemmin ollut, mutta just nämä vaatimus sitten kytkinlaitteiden ohjauskerrosta, oliko siinä 6 kappaletta? Se oli se kysymys jo aikaisemmin ihan ainakin. Yes. No mikä se nyt oli se aikaisempi kysymys? Tuliko tässä nyt siihen vielä vastausta? Joo, se oli ehkä se siihen valvomoihin liittyen yleisesti, että mitä valvomoja nämä koskettaa. Niin. Joo, kyllä. Mutta täällä kyllä tulee lisää kysymyksiä. Nyt ollaan päästy hyvin vauhtiin. Hieman tiedustellaan sitten sitä, että miten luottamus sitten esimerkiksi tuohon kovapalveluun ja muihin, niihin on vaikea meidän ottaa kantaa sitten niin kuin tässä mielessä sitten. Joo, no se on
näkyykö ne varmasti siellä toiminnassa? Se on sellainen asia, joka niin me jutellaan sitten erillisverkkojen kanssa ja mietitään sitten, että mitenkä sitä kovapalvelua ja sen toimintakykyä sitten testataan, että niitä keskusteluja ei ole vielä käyty, mutta ne tullaan käymään. Ja sitten kommenttina sit tässä oman käyttösähköjen katkaisusta vaikka 4 tunnin ajaksi, niin se ei takaa sitä 24 tunnin valmiutta tai oikeastaan valmiutta, eli nämä ei käytännössä 24 tunnin testit ole mahdollisia, mutta akustohuollot sen takaa ja joku on kommentoinut, että 6 kappaletta kytkentöjä ei ole kyllä sitten ongelma, että se on. Kyllä. Hoituu. Joo, ja nimenomaan tässä tosiaan se ajatus, en tainnut sitä ääneen sanoa, mutta ajatus ei ole meilläkään, niin kuin, että no me ollaan kyllä Valvomossa tehty yksi sellainen 24 tunnin kestoinenkin testi, mutta se on toinen tarina ja se ei ole se, mitä me niin kuin suunnitellaan tekevämme, vaan nimenomaan se, että se ulkoinen sähkön syöttö poikki siksi aikaa, että pystytään nämä kohdat, tarkistukset ja mittaukset tekemään. Sen jälkeen sähköt takaisin ja sitten sen jälkeen pyöritellään Excelillä ja katsotaan se, että näiden mittausten pohjalta niin riittääkö se kapasiteetti 24 tuntia. Sitten oli vielä niistä kytkentäkerroista, niin 6 kappaletta auki ja kiinni, eli 12 kappaletta. No niin, kyllä. Joo, hyvä. Kiitos, Jari. Yes. Mutta näin. No nyt sitten itse asiassa, kun toi Antti Juhani tuli tuohon paikalle, niin mulla rupeaa suuta kuivaamaan, niin haluatko sinä kertoa tästä pimeäkäännistysominaisuudesta? Sinä vaan kun olet kalvot tehnyt, mutta mä autan tästä sitten vieressä. Ai jaa. Eli täällä tulee stereona nyt sitten puhetta, niin Antti Juhani voi täydentää hyvissä kohdissa. Okei, okay. No tehdään näin. Joo, pimeäkäännistysominaisuutta koskevat testivaatimukset tosiaan koskee niitä osapuolia sitten vain ja ainoastaan, joiden kanssa Fingrid on sopinut pimeäkäännistysominaisuuden ylläpidosta. Ja näitä, niin kuin todettu, niin näitä on Suomessa tällä hetkellä 1 kappale ja sitten meidän jatkossa sitten meidän Fingridin omia varavoimalaitoksia siihen päälle. Ja verkkosäännössä todetaan, että tämän ominaisuuden toiminta pitää testata vähintään 3 vuoden välein. Ja sitten tuossa Requirements for Generators, eli tuottajien verkkoon liittyminen verkkokoodissa on sitten hiukan täsmennystä siihen testimenetelmään liittyen. Ja itse asiassa se testi on niin kuin se, mitä siellä RFG-koodissa sanotaan, niin on niin kuin aika yksinkertaista. Eli siinä vaan todetaan, että kyseisen voimalaitoksen tulee kyetä käynnistymään blackout-tilanteessa, kun ei ulkoista omakäyttösähkön syöttöä ole, ja sitten sen pitää pystyä käynnistymään määritellyssä ajassa. Eli tässä ei verkkosääntö ei puhu mitään siitä sen saarekkeen tai siis sen Blackstart-koneen ympärille rakennettavasta saarekkeesta, eikä sen toimintakyvystä, eikä sen saarekkeen laajentamisesta, vaan ainoastaan niin kuin yksinkertaisesti sen itse koneen käynnistymisestä. Ja tässä on ehkä hyvä painottaa tätä, että tässä ei pidä sekoittaa tätä Black Startia, eli pimeäkäynnistysominaisuutta, mikä on siis tämä, mistä tässä on kyse, ja sitten sitä saarekkeen laajentamista, eli jännitteen palautusta, mikä on sitten asia erikseen. Eli nämä menee helposti arkikeskustelussa sekaisin, että on Black Start-kone ja sillä sitten palautetaan jännitettä ympäristöön. Ne on 2 eri asiaa. Kyllä, ja sitten sitä saarekkeen rakentamista, niin sitä testataan sitten erillisissä harjoituksissa. Ja ehdotus testisuunnitelmaksi on meillä niin kuin yksinkertaisuudessaan sitten tällainen, eli vähintään kerran vuodessa ja tosiaan testataan se koneen käynnistyminen ja sitten itse asiassa kaikki muut yksityiskohdat niin sovitaan tapauskohtaisesti, koska tapauksia on niin kuin kuten sanottu, niin hyvin rajallinen määrä ja kaikki tapaukset on erilaisia ja sitten se niin kuin, että mikä on se meidän
Fingridinkin sitten se jatkosuunnitelma tavallaan siitä sen saarekkeen suhteen siitä eteenpäin, niin sekin vaikuttaa sitten siihen, että mitä on tarpeen vaatia siltä pimeäkäynnistyskoneelta, niin ajatus on se, että tapauskohtaisesti sitten sovitaan nämä muut vaatimukset ja muut asiat sitten sen testin suorittamiseen. Että tämä on itse asiassa niin kuin, no, aika yleisluonteinen. Joo. Ja siinä mielessä tämä koskettaa vaan tällä hetkellä yhtä osapuolta, niin nämä tietyllä tavalla käydään vaan yleisesti läpi, että tämä on niin kuin meidän velvollisuus kertoa, niin siinä mielessä tässä yhteydessä vielä kerrataan tätäkin. Joo. Sitten mulla itse asiassa ei ollutkaan enää kuin, no, Jarno oli jo. Minulla on ihan hyvä kysymys tässä, kun meilläkin nyt tietysti Suomeen tulee uusia toimia, odotetaan vaikka tuulivoimatoimia, niin joka ehkä suomen kielitaito ei ole paras mahdollinen joka tilanteessa, niin kaikki materiaalihan nyt on suomeksi, että miten tämmöisessä tilanteessa toimitaan, niin tästä tuli kysymys, että jos tulee vaikka yli 30 megawatin tuulipuisto ja tämä materiaali on suomeksi, niin miten toimitaan? Kehen yhteyttä? Minuun. Kyllä. Eli Jarin kautta lähtee ja tietenkin nämä kantaverkkopalvelun asiakaspäälliköt auttaa myös näissä asioissa. Eli siinä mielessä ollaan kyllä tukena ja apuna ja tarvittaessa materiaalia on saatavissa ja keskusteluja käytävissä myös englannin kielellä, mutta niin kuin yleisestikin toimitaan Suomessa, meidän sopimuksetkin on suomen kielellä, eli se virallinen toimintakieli ja nämä viralliset dokumentit on suomen kielellä. Joo, mutta että ihan tosiaan niin voi ottaa näissä ER-koodin asioissa voi ottaa yhteyttä suoraan minuun tai sitten Jarno ja Jarnon kollegoiden eli asiakaspäälliköiden kautta, että ihan nyt miten vaan niin viesti tulee perille ja sitten katsotaan miten tehdään. Kyllä. Joo. Ja tosiaan niin kun tuossa oli mun viimeinen kalvo, jossa nyt oli vähän sitten sitä, että miten tästä sitten mennään eteenpäin ja tosiaan tämä testisuunnitelmien julkinen kuuleminen käynnistyy täten tästä ja kuukausi olisi aikaa, eli joulukuun 8. päivään mennessä pistäkää kommentteja ja kysymyksiä tulemaan ja tosiaan niin pistäkää mulle tai sitten tosiaan voi näitäkin laittaa vaikka Jarnonkin kautta, jos se tuntuu jotenkin helpommalta, mutta pistäkää sähköpostilla. Sitten me katsotaan kommentit läpi ja päivitetään näitä suunnitelmia tarvittaessa ja toimitetaan ne Energiavirastolle 18. päivä joulukuuta mennessä. Ja sen jälkeen sitten Energiavirasto käsittelee ne ja antaa jossakin vaiheessa lausunnon. Siitä en uskalla antaa sitten mitään arvailuja, että miten pitkään Energiavirastolta siihen menee, mutta joka tapauksessa sitten kun toivottavasti Energiavirasto nämä suunnitelmat hyväksyy, niin sen jälkeen sitten ruvetaan ottaa niitä käyttöön ja tietenkin näissä tämä alitaajuussuojausjärjestelmä ja tämä 24H-toimintakyky, niin niissähän verkkokoodi antaa meille ylipäätänsä toteutukseen aikaa sinne joulukuuhun 2022 asti, niin sen jälkeen ruvetaan sitten näitä testisuunnitelmiakin noudattamaan. No pimeäkäynnistysominaisuudessa sitten, niin puolestaan, niin kunhan Energiavirasto toivottavasti tosiaan nämä testisuunnitelmat hyväksyy, niin sen jälkeen ruvetaan niitä noudattamaan. Ja just tuli kysymyskin, että miten tämä prosessi tästä etenee ja nyt kun on esitetty näitä ehdotuksia, niin milloin nämä hyväksytyt vaatimukset tulee voimaan niin kuin sopimusperusteisesti, niin sehän on tässä muutaman kerran jo todettu, eli se 2022, oliko 18. joulukuuta jopa tarkka päivä, mikä sulla tuossa on, niin se on niin kuin sinällään hyvä pitää mielessä ja nyt virasto sitten vahvistaa siltä osin, niin kuin Jari kerroi, tätä toimintatapaa. Ja tuossa vielä tuli kysymyksenä, että miten ulkomaalaiset toimijat meitä pystyy lähestymään ja saa asiasta tietoa, niin just näiden asiakaspäälliköiden kautta otetaan yhteyttä. Eli kyllä me pyritään antaa tietoa. Meidän internetsivuilta löytyy jopa ihan englanninkielistä materiaalia sitten, että miten tullaan asiakkaaksi Fingridiin, niin sitä kautta se lähtee yleensä kyllä toimimaan tilanne. Joo, ja varmaan kun meidän verkkoon aikoo liittyä, niin väistämättä joutuu meidän asiakaspäälliköiden kanssa puheisiin, niin sieltä se sitten tulee terveiset sitten minullekin tarvittaessa.
Joo. Ja sitten nyt tuli just kysymyksenä, että nyt kun viraston kauttakin kommentoidaan, niin onko kommentoitavana nämä kalvot vai tuleeko sieltä sellainen virallinen dokumentti sitten vielä ulos kunnista? No siis ajatuksena mulla on se, että tämä asia on nyt tässä näissä kalvoissa. Että jos ette vastusta, niin kommentoikaa näitä. Sitten siinä tämän julkisen kuulemisen jälkeen niin tehdään sitten näistä Wordit ja PDFt ja kirjataan se sitten tällaisen virallisemman näköiseen muotoon. Mutta siis ajatukset on tässä, muuta ei tällä hetkellä ole. Ja Ilona kyselikin, että mistä tämä nyt oli saatavissa, että osaa kommentoida, niin tämän tilaisuuden jälkeen vielä laitetaan tuonne meidän internetsivuille. Oli tarkoitus laittaa siihen tätä tilaisuutta koskevan uutisen yhteyteen linkki jo ennen tätä tilaisuutta, mutta sattuneesta syystä näin ei tapahtunut, mutta nämä tulee näkyviin, toivon mukaan riittävän näkyvälle paikalle meidän nettisivuille tämän tilaisuuden jälkeen. Joo. Ja sitten vielä tuohon erillisverkkoon liittyen kysymyksinä on tullut, ja tuo aikaisemmin, kun tuli kysymyksenä erillisverkkotoimintaan, niin tietysti heidänkin sivultaan löytyy, miten he toimintaperiaate on, mutta heidän tarkoituksena ei ole voiton tuottaminen osakkeenomistajille, vaan yhtiön palvelutehtävien kustannustehokas tuottaminen. Ja tällaiset on kyselty vain sitä erillisverkkojen osalta, miten ne resurssit heille sitten riittää, kun nämä käytönpalautussuunnitelman osalta merkittävät toimijat lähtee sitten näitä yhteyksiä luomaan, että tarviiko tässä jotain porrastusta ja täytyykö testaamista porrastaa, niin nämä on erillisverkkoihin kohdistuvia kysymyksiä, mihin me ei varmaan osata nyt vastata suoraan. En osaa tuohon ainakaan ottaa mitään kantaa. Mutta voitaisiin laittaa korvan taakse, että vaikka meidän jossain tilaisuudessa nyt on niitä erillisverkkoja, alueellisia tilaisuuksia, heiltä saa kyllä tarkempaa tietoa ja voitaisiin ottaa meillekin sitten vielä tästä asiasta joku puhumaan ja lähestykää näitä erillisverkkojen yhteyshenkilöitä. Joo, ja Pekka Tynkkynen tosiaan oli se henkilö siellä erillisverkoilta. Puhelinnumeroa en nyt muista ulkoa, enkä älynyt laittaa tähän esitykseen, mutta Pekka Tynkkynen. Hyvä. Jonkun verran ollut tuossa kysymyksiä, nyt ei näy uusia kysymyksiä. Eli Jari, olet nyt kerrannut nämä yleiset vaatimukset. Sitten aluksi käytiin se alitajus Suomen järjestelmän testaaminen. Sitten oli ne puheviestijärjestelmät. Sitten oli nämä kriittiset välineet, laitteet ja tilat, ja sitten lopuksi käytiin tuo pimeä käynnistysominaisuus. Onko vielä jollain kysymyksiä johonkin tähän osa-alueeseen tai kokonaisuuteen? Eli nyt täällä pompsahti heti, kun tässä oikein pyydetään näitä kysymyksiä. No niin, Jarno. Saat itse vastata, kun kerta yllätät. Ehkä me laitetaan tuo Antti Juhani vastaamaan. Mutta alitajuus suojaukseen liittyen tuli kysymys, eli tuleeko alijännite, nollajännite lukituksista joku hyvä toimintaohje. Jos ei tule, niin toteutusten kirjoista tulee laaja. Ja tämä on ihan hyvä kommentti. Tämä vaikuttaa myös paljon siihen, että minkälaisia muutoksia olemassa oleviin suojiin pitää tehdä. Joo, se on erittäin hyvä kommentti. Ja nythän tämä alitajuussuojausta koskeva työryhmä, minkä tuossa mainitsin, eli ET, Fingrid, jakeluverkkoyhtiöt, niin siinä työryhmässä on tehty sovellusohje alitajussuojauksen toteutukseen, ja jossain meidän nettisivujen lokerossa sekin on näkyvissä, mutta itse asiassa nyt kun tuli puheeksi, niin me voitaisiin laittaa se tähän vaikka tämän tilaisuuden paketin yhteyteen. Joo, linkki siihen kyllä sitten, mutta ottaako se kantaa sitten, onko siellä joku toimintaohje sitten tämän? Jos nyt ihan tarkkaan en sitten osaa tuohon kysymykseen vastata, että ottaako se tähän kantaa, mutta jos ei ota, niin sitten kerrotaan terveisiä eteenpäin. No. Eli näitä yksityiskohtia on sen ohjeen kautta ja sitten vielä tarkemmin tarkennetaan tarvittaessa. Ja sitten täällä tietysti tulee kysymys, että jos joku uusi toimija liittyy muualle kuin kantaverkkoon, niin mistä hän saa nämä vaatimukset, niin ne on sitten sen alueverkon tai jakeluverkon, joka on Fingridin osapuoli, niin heidän vastuulla tuoda tätä tietoa sitten eteenpäin. Joo, kyllä. Ja tämä tuli kommenttikin Loukkalahden, mikä osasi jo kertoa, että tuolla omassa sovellusohjeessa on noista lukituksistakin asiaa. Eli laitetaan se sovellusohje, mikä löytyy kyllä meidän sieltä internetsivulta ja varmaan Google-haullakin
nykyään löytää paljon Google-haulla asioita, niin on haettavissa, että laitetaan se linkki vaikka tähän sitten tähän yhteyteen vielä mukaan. Yes. All right. Ja nyt toimijakin oli jo se löytänyt, eli Googlen käyttö on loistavaa, kun osataan vaan tarkasti lukea, eli aivan mahtavaa proaktiivista toimintaa sillä toisessa päässä. No niin, hyvä. Nyt voidaan tietysti vähän aikaa odotella, ja vielä tulee kysymyksiä, että voimalaitosten saarakekäyttö, eli Antti Juhani aktivoidaan. Mitä tähän asiaan liittyy siihen asiaan, että liittyykö tähän mitenkään voimalaitosten saarakekäyttö nyt, mitä tänään ollaan käyty läpi? Ei liity. Meillä ei ole mitään erityisiä vaatimuksia nyt niin kuin tätä kautta voimalaitosten saarekekäyttöön. Että sitten jos jotakin tällaisia alueellisia saarekekysymyksiä tulee joillakin alueille esiin, niin ne on sitten tapauskohtaisia selvityksiä. Että selvä juttu on se, että mikäli sähköjärjestelmää käytetään esimerkiksi alueellisina saarekkeina, niin saarekekäyttöominaisuuksia vaaditaan näissä tilanteissa, mutta ne on sitten erikseen keskusteltavia asioita. Selvä. Sitä vähän tässä vielä kysellään, että nyt nämä on nämä kalvot, jos näihin kommentoidaan, niin miten se lopullinen dokumentti, että miten voidaan varmistua, että se varmasti vastaa sitten näitä kalvoja, niin osaatko Jari siihen kommentoida vielä, että Jarilla on tämä copypaste käytössä varmaan sitten siihen dokumenttiin, niinkö? Kyllä, niin se mikä on sitten se lopullinen dokumentti, niin sehän tullaan sitten julkistamaan myöskin, ja nythän sitten tosiaan Energiaviraston puolesta en lupaa mitään, mutta aika useinhan Energiavirasto on toiminut niin, että he ovat sitten järjestäneet vielä oman julkisen kuulemisensa siinä vaiheessa, kun me on toimitettu heille se virallinen dokumentti, että joka tapauksessa niin voi olla, että senkin dokumentin saatte sitten useammastakin suunnasta nähtäväksi sinne. Okei. Ja puhumistakaan tässä ei ole estetty, että eli ei ole suljettu teidän mikrofonia täältä päästä, eli jos joku haluaa kysyä vielä muutenkin kuin näin kirjallisesti, niin se on mahdollista. Nyt näyttää nämä kyselyt ainakin täältä pikakeskustelun puolella hiljentyvän, ja Jarille tiedoksi, että täällä on tullut kyllä yksi kommentti, että kyllä nämä asiat, mitä tänään on käyty läpi, niin selventävät sitten tätä asiaa, ja näillä päästään myös eteenpäin. No hyvä, jos näin on. Se oli tietysti minimitavoitteenakin, että vähintäänkin selventää, eikä sekoita lisää. Mutta toki ei olla vielä niin kuin kaikki asioiden osalta maalissa, ja hyvät kysymykset aina kehittää tätä, ja yhdessä tätä ollaan tekemässä. Kyllä. Odotetaan kommentteja vastaan ja kysymyksiä, ja saadaan sitä kautta eteenpäin. Ja kiitetään varmaan osallistujia aktiivisesta toiminnasta ja kyllä kysymyksistä. Ja kiitos. Perästä kuuluu. Niin pistäkää sitten lisää kysymyksiä ja kommentteja sähköpostilla, niin saadaan tästä niin kuin toimiva dokumentaatio aikaiseksi. Ja tosissaan, niin kuin tuossa aloitettiin, jos joku ei ihan alusta saakka ollut mukana, niin tämä koko webinaari on tallennettu nyt, tai tallennetaan parasta aikaa, ja sitten oli tarkoituksena, että kun julkaistaan nämä materiaalit, niin julkaistaan myös tämä webinaari, eli tämän voi nauttia vaikka sitten joku perjantai-ilta kynttilän valossa punaviinin kanssa, mikäli näkee tarvetta, tai muutenkin vaan, jos on joku asia mielessä, mikä mietityttää ja muistelee, että siitä on ollut täällä puhetta. Täytyy nyt katsoa tuo yksi kalvo, minkä tuo Jari tuossa vilautti, ja jonka piti olla sitten niin, joo, että Siinä kohtaa pääsi vähän lipsahtamaan, kun en taas muistanut tätä tallennusta, mutta katsotaan, mitä tehdään. Niin, joten kuvaa vaan sitä, että ollaan avoimia, ja siinä mielessä pyritään tuomaan tietoa mahdollisimman paljon esille, ja myös jatkossakin. Selvä. Kiitos. Palataan. Kiitos. Ja hyvää viikonloppua kaikille.